se on niin vanha aika, että täällä sen kaikki nuo puhelimet, mitä se käyttää. Viidakko flow on mennyt. Tämä disco jopa. Ei, James. Ei ole varmasta uutta. Tämä on mun salaisuus. 5 tunnin energia. Tämä on pitu paha maku. Mutta se on hätätilanne. Sieni ohjekirja Amsterdamiin. Mä en tiedä mikä näistä on paras. Varmaan toi Space Shuttle on mennä avaruuteen. Yo, Slimmi, ostakaa bitcoineja ennen kuin jäätte köyheksi. XD, LSD, LSD kanast, en tykkää jaanast, koska on umu, sopi, yes. Mulla on hammas, kori, yes. Näin hyvää livekeikkaa mulla on aina. Tiptoeing in these Jordans. Tiptoeing in these Jordans. Mitä vittua? Joo. Sama. Exclusive. Mä saat näyttää keskariin. Tää on paras tapa näyttää se. Se on niinku fuck you plus, että mulla on pitusti rahaa, tiiätsä. Niinku fuck, tää on niinku pitu iso keskari. Okei, vaikka mulla on pieni keskisormi, niin tää on pitu iso keskisormi. Te tiedätte, mikä homman nimi on mä. Te tiedätte, mitä... Niinku, te osaatte arvaa jo, mitä tapahtuu, kun mä avaan mun jääkaapin. Sleep! Mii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 i
Mä en voi mitään. Lohdetaan tää juttu. Itse asiassa kyllä mä voisin ottaa tää kokiksen juttu. Mut glögi täältä, että se joulufiilis tuomaan. Tähän glögi löytyy tässä. Eihän tässä mitään muuta tarvikaan. Mulla ei rahaa ostaa ruokaa. Sä näet, mulla ei ole yhtään setelä. Ei yhtään kryptovaluutta. Mulla on mitään. Tää on hyvä. Mulla ei varaisi joulukalenteri, jos joku haluaa lahjoittaa mulle. Mun osoite on trippikuja 4. Mä lähden tämän mulle. Ota vähän kokis. Kato nyt, mulla varaisi kunnon kokis, mulla on halpis kokis. Rainbow kokis. Tää on se niinku... Se on fake it till you make it oikein. Nyt te näette tän puolen, musta mulla on oikeesti vähän... Kaikki mitä te näette on vaan oikeesti feikkiä. Mulla ei varaa oikeesti koostaa vaan yks tämmönen kerran kuus Rainbow. Tiedätkö, kun se joulupukin aivot, susta tulee viisas. Nyt sä tiedät, missä mä keksin mun jutut. Jos se on joulupukin aivoja, niin se antaa inspiraatio mulle. Mä tiiän, tää on aika kannibalismi, mut hei. Toivottavasti YouTube sallitaan. Sponsored by Lepu. Okei, ja sä näet tää matto kiinni. Tää pullo kiinni. Okei. King Kebab. Black Money. Niin musta sitä edes näe. Black Money. Mä laitan palo, et sä näe. Koska se on, tiedät, se on piilos, niin Black Money, tiedät sä. Se on piilosverot. Black Money, jäi. Janne Naki antama. Se tuoksuu, siinä on luomu ekovillaa, se tuoksuu vieläkin. Se on ihan hullu, tuo on niin hullu laatuinen paita. Mut mitä muuta kasvot odottaa, jos on Janne Naki antama. 200 tonnia hitto tienaa vuodessa ja sekin vaan verojen kanssa. Kela paljon se tienaa vuodessa oikein. Meillä on testissä Lindemannin uusi kirpeomena läikkymehu.
Ja koska ei tätä voi sellaisena juoda, niin me laitetaan omia litkuja tähän sekaan, ja että LSD kodesakoppia. Joo, me ollaan takas. Koska me halutaan YouTube-ikärajoitusta, tiedätkö, kun kananuntelissa näkyy kodessaan kompi, me saatiin ikärajoitus, niin me pidetään tää ystävällisenä, niin tässä nyt meillä on sitä itseään, you know what I mean? Nyt sekoitetaan vähän. Oho, oho slimmiä, ei jaksana, ei leikata, Oikeesti, tiedätkö, mun käsi on niin vilkas, mä saan tätä auki. Valitettavasti ei, valitettavasti tämä meidän testi on nyt epäonnistu, koska mä... Kyllä mä saan sitä. Katsotaan. Haistan vaan tätä kodessa, vahvaa kodessa. Okei, mä tarvin vähän apua. Kuvaaja. Avaa se mulle, bro. Kato, mä oikeesti sä et oo saanut aukista, mut kun mä olin oikeesti just jätänyt sen niin löysäks ton torkin, niin sit mä helpotin sun duunia, tietysti. Mut joo, tää ei selvästi kun on lapsille tää juoma, koska ne ei saa auki tätä juomaa, ne ei saa. Tää on vaan aikuisille, okei? Okay? No niin. Buu, mentula. Ootteko se valmiit? Sekoitetaan vähän. Kato, nyt nää hapot lähti oikein ylöspäin. Kato, ne reagoi tähän. Tähän juomaan. Mä älästin, että mä en viittis sekoittaa, mut... Okei, testata. Oota nyt tää vähän sekoittaa aika. Mulla on semmonen teoria, että mitä jos Niljapan on myrkyttänyt tää juomaan, kun se on lähettänyt sen pulle. Tää jää mun viimeiseksi videoksi. Äiti, isä, kiitos kun synnytitte mut. Noniin. Tiedätkö, tunnen sen. Mun rappitaidot on nyt kasvanut. Mun räppitaidot on nyt noussut seuraavalle levelille. Mun on pakko näyttää teille, pistää biitti soimaan. Pistää hullu biitti soimaan. Hei. Sitten valmiit. Gang shit. Arttu Lindemann. Man meinaa mies. Eli aina hies. Sun muija ties, hämä häkki mies. Hei, let's go. 1, 2, 3. Miks sä oot niin laiha? Mitä vittu mailla? Mikä vittu laiha? Laita vähän mitä haluat ennen kuin naapuri herää tähän biisiin. Sit se soittaa mulle, sanon hei, tää oli varoitus numero 5. Hei, mä sanon mikä vitun varoitus. Tää oli vast hyvä ajoitus ja harjoitus ja kaikenlaista, miten mä ikinä haluun. Tuun sitä saamaan, muuten sun kaluu, joo. Me juotiin just tätä juomaa. Lisää mulle sitä ei saa tuoda. Muuten autosmaa on ihan vitun täynnä. Ja sinne on jo joutunut Simo Häyhä. Se oli paras tarkka ampuja, no scope. Se sano mulle mitä vihollinen, oh no, pum, tippu alas maahan. Ne turpaan tuli ja sai, sit ne sano mikä samurai. Se olikin vaan hai, jaa, siis oli.